Koska meidän sukupolvi on sellainen, meidät on kasvatettu. Minä vuonna sä oot syntynyt? 73. Holy fuck, ja mä oon säilynyt hyvin. Tupas tänne oikeesti, tuu tänne mun viereen. Tuu, äkki. Tuu. Ihan oikeesti. Jumalauta! Jumalan kautta! Katsokaa nyt! Jos me seistäis vierekkäin ja mä olisin silleen, nyt kun me seistään vierekkäin, mä olisin silleen, että hei, mä oon syntynyt niinku 10 vuotta hänen jälkeen, niin uskoisin. Nyt mä oon vieläkin 16 ja tää jätkä on saatana. Jumalauta! Oot sä siis hänen kanssa? Ai jumalauta, hänellä on pillu-PH kunnossa kuin tällaisen naaman päällä. Istuuks hän usein sun naaman päällä? Aina. Me vaan istuu liian. Ai saatana! A few moments later. Täällä onks teillä lapsia? On. On mahtavaa. Minkä ikäisiä he ovat? 20 ja 8. Onks ne sen takana tällä hetkellä? Siis sanoks me teidän edessä? Miksi mä tein tän? Mä en tiedä, nyt te ootte silleen, että miksi toi setä puhuu tällä tavalla meidän äidistä? Ehkä sedän iskä on ihan oikeassa. Mä oon niin pahoillani, ihan oikeesti. Koska mä tiedän niinku, sit pitää olla, mä oon pahoillani. Mä en niinku, mitä mä sanon enää, tiedä, en mä oon valmistanut. Sun ilme on tosi hyvä, sä oot yhtä pelastas kuin minä. Mut ihan mietti oikeesti, me ollaan molemmat tossa kamerassa tällä hetkellä ja sit kun tää juttu lähtee leviämään, niin meidät molemmit lähtee se työpaikka. Mut sentään mulla on joku syy, miksi mä niinku oikein, mä ymmärtäisin nyt, jos joku twiittaa on silleen, että no minkä takia Ali ei saa enää keikkailla. No Ali kertoo puhuu yhden äidin pillusta ja samaan aikaan, kun sen lapset istu siinä ja se ei ollut ihan oikein ja ihmiset ymmärtäis. Voi jumankaan, tätä mä en kyllä ihan odottanut, tietenkö? Jos tää on niinku kello 19 taso, niin mitä vittu me meinaan 21.30 tehdä? Mitä? Ai että. Musta vähän tuntuu, että me joudun maksaa teidän molempien terapia tässä seuraava vuonna. Mut joo, mä en tiedä uskallaks mä jatkaa, tietenkö? Auta, mitä? Auta heitä vai minua? Mitä vittua? Rakastan sitä, että siellä on joku ihminen, joka haluaisi auttaa, mutta kun hänelläkään ei ole sellaista niin kuin täysin varmaa tietoa, että mitä pitäisi tehdä. Mä en usko, että on olemassa sellaista niin kuin käsikirjaa tällaiselle tilanteelle. Miten auttaa lasta? Mut siis se, mitä, no joo, ehkä mä en enää niin kuin kaiva syvemmälle yhtään. Ehkä mä siis vaan sanon teille siis sen, että mulla on 9-vuotias poika. Ja mä ymmärrän täysin, jos te haluatte käydä sanomassa jotain hänen äidinsä pillusta hänelle. Teillä on täysi oikeus siihen. Mä oikeutan teidät molemmat siihen. Mä voin antaa heidän puhelinnumerot teille molemmille. Voitte laittaa niille Snapissa tai puhelimessa, ihan missä vaan. Voitte laittaa, että hei, teidän iskä puhuu tällä tavalla, niin mä ajattelin kostaa. Ja mä oon täysin messissä tässä. Ja musta vähän sun tuntuu, että mun isäkin on messissä. Mun faijakin olisi silleen, että äli sinä ansaitset tämän, sinä saitana.